Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa jälleen meidän luontoiltamme pariin. Tänään meillä on asiantuntijavierainamme Ornitologian laitokselta tutkija Olavi Kähe. Tervetuloa. Kiitoksia ja hyvää iltaa katsojille. Joo, kiitos. Ja meillä on Olavi Käheen assistentti Ornitologian laitokselta Ilma I. Kuoppa. Tervetuloa. Hei hei, kiitos ja iltaa. Nyt joo, kotikatsomaan. Joo, iltaa. Ja me olemmekin valmiina siihen, että voimme ottaa ensimmäisen puhelun. Ja kukahan meillä siellä tällä kertaa ensimmäisenä langalla? Se on kuuma Pekka täällä vaan iltaa. Minä sitä kysymään nyt, että minkä värinen on haisunäätä? Kysymään sitä, että minkä värinen on haisunäätä? Niin. No, haluaako jompikumpi teistä vastata? No, sä voit ottaa sen siinä alustuksessa. Peritestihän haisunäätä on mustan ja valkoisen. Aivan. Valkoisen värinen. Nyt tähän aikaan vuodesta joskin aika tummissa sävyissä. Näin. Joo. Kyllä vuoden ajan mukaan kyllä menee. Meillä on niin hirveä haju saunan takana ja minä olen sinne kahtona ja siellä on jotain, siellä on ja hirviä haju on. Onko se tästä, mikä siellä saunan takana on, niin onko siitä mitään tuntomerkkiä? Oletteko te päässyt niin lähelle tai voineet mennä? Onko täällä kuvia tai jotain? Olen minä huomannut, että niitä kaksi siellä on ja niin en tiedä sitten parittelee kun siitä, kun tämä haju tullut, mutta niin kaksi niitä siellä on. Kaksi on siellä. Oletteko nähnyt kuinka läheltä noin metreissä, jos kuvailisitte? No en minä siinä löyhkässä uskalla kauhean lähelle mennä, mitä nyt siinä pikkusen kahtoon, niin sellaiset rajalliset ne on. Rajalliset? Miksi värisiä nämä raidat ehkä sattumalta ovat? Siinä on yksi punainen ja kaksi niistä raitaa ja sellaiset niitä kaksi kappaletta siellä oli. Aika erikoinen väri on suomalaiselle. Suomalaiselle. Onko mikä tämä pääväri nyt sitten? Valakosia ne on, niin, niin minä sitä just ajattelin, että jos se haisu näitä alkaa ottaa näin talvea vastaan, niin suojan väri. Niin, mitenkäs se on? Haluatteko? No kyllä. Kyllä kummallista tuntuu, että sinistä ja punaista raitaa ja ei tässä vaiheessa kyllä haisunäätien parittelu ei saatu tälle ajalle. Joo, mutta niitä on kolme raitaa siis per tämä tuote, taikka tämä eläin. Ihmiskuntaa, mihin ikinä nyt sitten vaan kuuluukaan avaruuskuntaa. Niin, sitähän voi aina miettiä. Että olisi ihan maapallon oman universumin ulkopuolelta. Sehän on meillä mahdollista. Mutta nyt joku ajatus alkoi tuossa orastaa, että ettei vaan olisi tämmöiset niin kutsutut urheilusukat. No niin. Niin, tämä urheilusukat. Urheilusukat niin, on. Voisiko olla? Suottaahan ne olla, niin onko kaapista puuttunut viime aikoina? Nehän ne, niin. Niinhän ne on, niin ne urheilusukathan ne onkin, juu. Minä. Onko siinä joku rakennus lähistöllä? Eipä siinä, kun saunan takanahan ne on, niin kyllä minä nyt muistankin, nehän ne on, juu, kiitoksia vaan taas, kun löytyy. Minä taas soittelen, kun jotta häviä. Noin, kiitos. Oikein. Se sopii meille oikein hyvin. Mä kiitän jälleen kerran asiantuntijoitamme. Kiitos. Ja päättelemme tämän lähetyksen ja otetaan taas ensi kerralla sitten muutama puhelu.